Moikka! Tervetuloa tänne Wubuu TVn pariin. Tänään mä lähden jälleen pelaamaan Bloxburgia Robloxissa. Tuu ihmeessä mukaan. Mennään roolipelillä totta kai, mutta mä halusin tehdä tämmösen alun, koska mä halusin varoittaa siitä, että tää video tulee sisältä aika voimakasta kielenkäyttöä. Niin mä halusin vähän etukäteen varoittaa. Mutta muuten aiheena sama, normiperhe, tuu ihmeessä mukaan. Lähdetään pelaamaan. Toi on mä. Perheen äiti Maria. Kädet täynnä töitä. Ja välillä tuntuu, ettei aikaa riitä mihinkään. Ei sitä tosiaan riitä. Jee, kylpyyn! Missä on tutit? Musta vähän tuntuu, että mä oon liian kiltti äiti. Mä en osaa komentaa yhtään mun lapsia. Mulla on teinejä, ja sit mulla on ihan vauvoja, ja jotain siitä väliltä. Tossa on muuten isä. Mä ohitin sen äsken. Okei, nyt äkkiä sinne suihkuu. Onpa tää likanen. Voi Olivia Parka. Laitetaan äkkiä. Hienosti osaat. Olivia on ihan pikkunen vielä. Ja niin on Tuuretinkin. Ne on mun pienimmät lapset. Tossa näkyy Tuuretin. Helmi on jo isompi. Hän on teini. Kiitti äiti. Voi, nyt itkettää. Nääkää. Voitko sä olla hiljaa? Mitä? Ei oo todellista. Hei, nyt oikeesti. Samaan aikaan pikkuveli pelailee Phantom Forcesia. Ylläri. Boom! Helmi! Hei, ihan oikeesti mitä kielen käyttöä? Nälkää. Voi että. Okei, mun on pakko tehdä nyt vauvalle ruokaa. Ihan sama. Tuurettimellakin on nälkä. Molemmilla on nälkä. Okei. Luokaa. Samaan aikaan OP soittelee kavereille. Hei, mä teen nyt tässä ruokaa. Nyt en pysty keskittyä mihinkään muuhun. Isä sanoo. Annoin sulle just ruokaa, hei. Tako, saanko mäki? Tässä on nyt vauvalle. Lisää. Siitä tulee nytte. Oho. Siellä on Kioku Lautanen. Siellä on takoi syöty. Voi ei. Samaan aikaan veli OP pelailee pelejä. Juurekta, nää noobit täs pelis, hehe. Mitä ihmettä tuo tapahtuu? Kuulenkohan mä omiani? Yläkerrasta kuuluu. Get wrecked! Ja Helmi siis koraivoo. Ole hiljaa tai mä hirtän sut puuhu. Tuuretin kyselee. Saanko ruokaa? Olivia sanoo. Helmi on ilkeä. Syö vaan niin kasvat. Voi. Kauheeta kielen käyttöä. Onks me teippi? Kysyy Joona. Meidän toinen teineistä. Samaan aikaan pihallasta alkaa joku poliisi, mistä me ei tiedetä vielä mitään. OP huutelee. Kansi käyttää snippuun, niin saat one shot killei. God damn it! Isä yrittää ojentaa Helmiä. Helmi, et puhu tommotteita. Mitä OP puhuu? OP hakkaa pöytää niin kovaa, että siihen tulee jälki. Nyt mun on mentävä kyllä puuttuu tohon. Onks se täällä? Sä oot täällä. Oho! Joona huutelee alhaalta. Onks me teippi, äiti? Mitä teet täällä? Moi äiti ja iskä. Mitä ihmettä? Pelasin. Mitä? Telkkari! Haluun katsoa telkkari heti. Ja mitä sä pelailit täällä? Jaha, ei tuu minkäänlaista vastausta siis. Se on jotain luvatonta pelaillu. Eihän se vastaa ku 10, kait. Joona rikko sun pöydän, by the way. Mitä että? Kato tota jälkeä. Siis mitä? Mitä mä just kuulin? Ei kyllä. Ei kyllä ollu. Joonahan oli tuolla alhaalla.
tuli vaan tekee pari kouluhommaa. Oi voi. Okei, Olivia pärjää hetken. Mut rikkoit tän äidin pöydän. Eikä. Siis mikä jälki? Siinä se jälki on. Isi korjaa. Rikoit, näin sen. Siinä se, paukutit täällä. Kuuli oikein hyvin, herra. Selvä, nyt tää saa riittää. Ooppe oli se, kuka rikko ton pöydän. Se saa mennä nyt omaan huoneeseensa. Mä vien se itse sinne. Kuka toi oli tuolla? Ehkä mä näin harhoja. Tänne nyt ja äkkii. Samaan aikaan isä korjaa pöydän. Ja Joona huutaa. En oo rikkonut mitään. Ja sinä, saat miettiä mitä teit. Mitä se oli Joona? Samaan aikaan Joona huutelee. Saa se pikku itikka maksaa teoistaan. Rikoit hienon pöydän. Samaan aikaan Helmi-sisko kattoo uutisia murhaajasta. Ja Olivia-sisko syö valkoisia pillereitä. Jee, minä syön valkoisia pillereitä. Sä... idiootti! Mitä? Nyt sai riittää. Toi pysykö huoneessaan? Äiti! Mitä? Olikohan nämä valkoiset pillerit kalkkia? Kyselee Olivia. Pysy sinä huoneessas! Täällä on murhaaja! Mitä? Tuuretin sanoo. Veli ei osaa käytöstapoja. Olivia sanoo. Jee, minä syön. Luin uutisia, sanoo Helmi. Missä? Missä semmosesta on sanottu? Oh, en mä sehdi ajatella tommosia. Samaan aikaan OP kysyy Olivialta. Missä niitä pillereet on? Pöydällä. Mistä toi ääni kuuluu? Mä kuulen Olivian ja OP:n äänen. Ne puhuu jostain pillereistä. Kalkkiiko? Mitä pillereitä? Mitä ne on ottamassa? Ei voi olla totta. Tuuretin on ainakin tossa. Mitä pillereitä? Mitä isä tekee? Ootko nähnyt? Äiti. OP sanoo Olivialle. Hyvää työtä, sisko. Lol. Eikä. Onko ne mun puranat? Mikä ne on ottanut? Missä ne on? Eikä. Kylpyyn. Helmi kiroilee. Kytät tuli! Äiti, kytät! Samaan aikaan OP huutelee. Olivialla on huono olo. Mitä? Jee. Sanoo Tuuretin. Kiitos, äiti. Olivia selittää isälle. Siinä paketissa luki melatoniini. Miksi näytät noin oudolta? Onko jotain kalkkia? Äiti, oksettaa. Voi ei. Samaan aikaan poliisi on tullut sisälle ja lamauttaa. Mitä? Kun söi valkoisia kalkkeja. Poliisi pidättää. Siis mitä täällä oikein tapahtuu? Se söi pillereitä, ei muuta. Siinä luki melatoniini. Voi ei. Mun melatoniinit. Ei voi olla totta. Mitä ihmettä tää poliisi täällä tekee? Mistä se tänne tuli? Isoveli sanoi, että kannattaa syödä. Nekö ne oli? Melatoniinit? Oti yhden. Ne oli hyviä. Poliisi laittaa rautoihin. OP sanoi. Helmi uhkailee poliisia puukolla. Nyt jos et kuule lähe, niin et armoa saa. Hyviä? Melatoniinit oli hyviä. Oi vitsi. Eikä, ne on vahvoja. Maistoin yhden. Juu. Ei voi olla totta. Mitä ne on mennyt tekemään? Ja mikä toi poliisi on? Mitä sä teet? Tykkään vahvasta. Olivia oksentaa. Sori, nää äänet ei löytynyt naisten. Vaikka ei kai sillä ole väliä. Samaan aikaan Joona häkkeröi tietokonetta ja Helmi puukottaa poliisia. Mitä tuota? Okei.
Mitä? Laukaus! Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Mikä toi ääni oli tuolla yläkerrassa? Ja hetkinen, ja sä käskit syödä niitä pillereitä. Kuulitko, äiti? Niin. Mikä se oli? En käskeny. Suosittelin. Suositteli? Ei voi olla totta. Kauheeta käytöstä. Joona huutelee. Mitä Joona puhuu? Isä huutaa. Kauheeta. Tää on mennyt ihan kauheeks. Mitä tuo ylhäällä tapahtuu? Joona! Helmi huutaa yläkerrassa. Äiti, mä kuolen! Ai niin, Olivia. No se tuleekin sieltä. Ja Joona. Joona huutelee. Että talosta, sulla ei ole mitään syytä täällä olla. Ai kauhea, mitä täällä tapahtuu? Et kuole, se oli lamautin. Mitä täällä on? Poliisi? Mun mielestä se oli ase. Ei jumala. Näin sen. Poliisi! Äiti! Pulssi ei tunnu. Mitä kävi? Helmi puukotti poliisia. Mitä? Siis mitä täällä tapahtuu oikee? Tää? Ja teisasin sen. Poliisi ampuu. Ja sitten kävi jotain. Pikkusisko ja veli käytti hissiä, vaikka ei saa. Mitä? Nyt kaikki puhuu sekasin. Mä oon ihan sekasin. Se on alaikäinen, ymmärrä jo. Ja sama. Mutta silloin saan minäkin. Mutta sä annoit mulle kalkkia. Se yritti puukottaa. Häh? Poliisi, tää on ihan normitouhuu. Ait. Ei tässä on mitään hätää. Niin. Ei tässä oo. Maria, mitä sä nyt selität? Hänet on pakko viedä sijoituskotiin. Suoko? Et voi! Siis mitä? Mitä tapahtuu? Kalju äijä, hus hus! Se on pakko. Ai on normitouhu, kun sun lapsi puukottaa. Mitä? Mitä sä sanoit? No hei mut, Eikä, mitä täällä tapahtuu? Mä oon aivan sekasin. Mikä tää poliisi on? No, miksi Helmi hyökkäs sen kimppuu? Tarvii lomaa. Niin, tarvii lomaa. Wow, tää liikkuu! Ei. Mä meen keittiöön. Mä en tiedä mihin mä meen. Mä soitan johonkin. Mä soitan johonkin lomahotelliin. En mä soitakaan. OP huutelee. Tulkaa leikkii! Ja Joona tyhjentelee mun luottokorttia. Isä! Ei se kuule mitään. Helmi lukitsee oven. Ei se poliisi niin helpolla pääse. Ei voi olla totta. Mitä mä teen näiden kaikkien kanssa? Mä en enää keksi mitään. Mun pitää mennä takas ylös. Häh? Tilanne jatkuu. En ole. Olen poliisi. Saanko pelata sun kännykällä, veli? Juu, saat ottaa mun kännyn. Ota sylkkyyn. Saatte sakkoa. Selvä, ihan sama. No joo. Mitä ihmeen sakkoa? Ja mistä? Ai niin, sit puukotuksesta. Mennään ulos leikkiin. Ja sakon hintaan 1 milli. Mitä? Tuo Oliviakin! Anteeksi, mitä? Sitten seuraava viikko syödään varmaan kaurapuuroa ja makaronia. Niin. Se voi olla. Meidän täytyy muuttaa. Jos lapsi puukottaa, se on sakkoa 1 milli. Häh? Mikä sääntö? Ei oo varaa tollaseen. Mutta 500 €. Minä menee uimaan. OP lyö poliisia takaraivoon todella kovaa. Ja poliisi pyörtyy. Hei OP!
mutta poliisi ei taida tuntea mitään. Samaan aikaan Joona kiroilee. Sellainen juttu, että saatte ilmaiseksi sakon. Jos! Me ollaan lirissä. Mitä? OP kuvittelee raahaavansa Johanneksen ruumista katolle. Jep. Lirissä. Joona huutaa. OP tänne! Anteeksi, mitä? Mun tilillä on vaan 22 euroa. Otatte lapsen, lapsi on 3-vuotias. Siis mikä ehto toi on? Otatte lapsen, niin ei tarvi maksaa. Hän tarvitsee kotia. Tää on niin painava tää poliisi. Shhh. Ei siis mitään. Mikä lapsi? Hän. Häh? Mistä se oikein puhuu? Helmi on samaan aikaan ilmeisesti karannut autolla. Toivottavasti osaan ajaa, vaikka ei se ole ajokorttia. Hän sanoo. Niin siis saatte ilmaisen sako, jos otatte lapsen. Samaan aikaan Joona pistää mun luottokortin takaisin mun taskuun. Ja isä lyö nyrkkiraudalla poliisia päähän. Anteeksi. Ja OP lyö suoraan naamalle. En ota enää yhtään lasta oikeesti. Ja nyt tulet! Mikä tätä poliisia vaivaa? Mä en pärjää enää. Eli 1 milli. Alkaako jo vähän päätä heikottaa? Selvä. Mä menen töihin. Ei tässä auta mikään. Lapsi on rauhallinen ja tekee ruuat ite. Juu, ihan sama. Kuole itsekses. Okei, tuo poliisi ei tepsi mikään. Jääkö siihen itsekseen? Näin, se oli ensimmäinen jakso. Ja tästä samasta kohdasta tietenkin jatketaan seuraavalla videolla. Tuu silloin ihmeessä mukaan. Kiitos tosi paljon kaikille pelaajille. Mulla oli aivan liian hauskaa. Mulla ei edes pokka pitänyt yhtään. Mutta me nähdään sitten seuraavalla videolla. Jos tykkäsit, laita tykkäystä ja käy tilaamassa kanavaa. Ei muuta kuin moikkaa! Moikka kaikille! Tervetuloa tänne Wubuu TVn pariin. Hei, nyt olisi hyviä uutisia, nimittäin mä päätin perustaa Spreadshirt.fi-palvelun kautta tällaisen Wubuu TVn oman verkkokaupan. Eli täältä voi vaan scrollailla näitä tuotteita, niin löytyy mun fanituotteita. Tässä on vaikka minkälaista valittavana, joten kaikille varmaan löytyy jotain mieluista. Ja tossa näkyy muuten mun uusi logo, eli tommonen kuin Wubi Screw. Sen lisäksi, että täällä on tosi paljon näitä tuotteita, niin sä voit myöskin personoida näitä tuotteita. Eli sä voit valkata tosta vaikka paidan tai kassin ja muokkaa sit semmosen omanlaisen. Eli tota kokoa voi muokata tossa logossa. Toivottavasti löydät täältä itelle sopivia tuotteita ja käy ihmeessä kirjoittaa kommenttiboksiin, mitä oot mieltä mun uudesta logosta. Tossa se näkyy, Wubi Screw.